Dodin, welcome back to meidän talli. Testireenit suoritettu ja ollaan takaisin tallilla. Autosta löytyy kaiken näköistä pientä. Ensimmäisenä, tai siinä on tehty jo vähän kaiken näköistä, mutta yksi projekti, mikä mulla on tässä meneillään, on tällainen, eli puolimoottoria taas purettu. No ei nyt sentään, mutta tässä on näitä osia. Eli lähinnä noiden venttiilivälysten tarkastus. Niissä oli, tai ne oli Samuli saatanut johonkin arvoon ja nyt sitten kun ekan kerran ajettu, niin ne aina vähän muuttuu. Mä tarkastin ne ja nyt sitten oli vähän säädettävää, niin mä sain Samulilta sitten, kun lähti reissuun, niin laittoi lisää paloja mulle, niin pääsen vaihtamaan noin. Eli näissä kupeissa, nämä ei ole Jitsetan vakiokupit, näissä on se säätöpala tuolla alla. Vakiona se on tuossa päällä, semmoinen iso lantti, niin nämä on aika paljon kevyemmät. Näitä on myös semmoisia, mitkä on kokonaan kiinteitä, niin se sitä säätöpalaa ole, mutta näissä on sitten tämmöiset pikkuset vaan, niin pystyy niistä kätevästi säätämään. Toki joutuu vähän purkamaan, mutta noilla pitäisi päästä nyt hyvin lähelle tavoitetta. Mä lyön ne nyt siitä läjää. Ja sitten toinen, minkä Samuli on meille muuten tehnyt, minkä huomasin tämän moottorin kanssa, niin se on vaihtanut meille tämmöisen KKDn hihinan kiristäjän, eli ei ole enää hydraulinen, vaan tämä on ihan mekaaninen kiristin, niin se ei ainakaan elä sitten tuo jakohihina tuolla. Niin, tulee hyvä. Toki. Tähän muuta tässä. Hukkaportti. Joo, toinen mikä meillä oli, probleema oli siellä, oli pieni ahtapaineinen piikkaus ja vähän laiska toiminta. Ja kuten näkyy, niin siellä on nyt freesi hukkaportti. Vanhassa oli kalvo ainakin vähän saanut siipeensä, mulla ei varakalvo ollut suoraan, mutta mulla oli toinen portti, niin laitettiin se paikalleen. Se näytti siltä, että se olisi ehkä vähän valskannutkin tuolta venttiilin välistä, mutta hyvin vähän. Sitten toinen, mikä katsottiin, niin on tämä mäkkiventtiili, mikä on nelitieventtiili täällä. Niin. Siellä oli vähän kakkaa suodattimessa ja muutenkin, niin kaikki ne on putsattu. TT-Spiiri tekee meille vielä toisen varamäkkiventtiili, kun mulla ei tainnut semmoista olla. Siinä on tuo liitin vaihdettu semmoiseen, että se on tuossa päällä silleen, että se kestää. Niin ne on niissä vähän huonoja ollut vakiona, niin ne on tehnyt niistä paremmat. Lämpösuoja toimi vissiin aika hyvin. Ei ollut mitään ongelmaa melkein niin kuin ajosta, kun tuli varikolle takaisin, niin pystyi melkein koskeen näihin melkein käsin, ainakin muutaman minuutin päästä jo, ettei niinku. Mutta me kyllä toisaalta ajettiin ilman konepeiltiä. No ajettiin joo. Nyt laitetaan konepeito kiinni ja sokat kiinni. Joo, kyllä siihen niinku pystyy ilman hanskaa koskea siihen niinku heti ajon jälkeen, että vaikuttaisi toimivan aika hyvin. Joo. Ja koko pakosarja pysyi hyvin kiinni ja kun sinne teitte nuo uudet pinnapultit sinne, niissä ei ollut nyt mitään häikkää. Ei olla itse asiassa nyt tarkastettu. Niitä on vähän tässä ruuvattu silloin, kun sä et täällä ollut. Silloin kun mä en ole. Kyllä. Ja on pysynyt. Ne on kaikki hyvin. No niin. Sitten oli vielä yksi probleema. Kuinka tärkeä yleensäkin tai mitä hyötyä PDM:stä on ja logien tarkastelusta. Niin tuossa kun logeja tarkasteltiin, niin huomattiin siellä itse asiassa PDM:n bensapumppujen jännitteessä pientä poikkeavaisuutta. Ne vetää aika paljon virtaa normaaliin ja tämmöisen ei normaalisti ajossa huomaisi, mutta päätettiin tutkia, että mistä se johtuu. Ja nämä pumput tässä on ollut kuitenkin, tämä Finitorit tullut, niin onko nyt 4 vuotta jo, kun täällä on ajettu varmaan niin alusta saakka. Ja tankissa on yleensä kaikenlaista. On sinne suodattimet vaihdettu välillä, mutta nyt sitten Mika kurkkasi tankkiin kunnolla. Ja löytöhän oli vastaavanlainen. Tämä on vähän huono, mä en tiedä, onko tämä likainen, mutta siis tämä on puolillaan hiekkaa tämä suodatin täällä. Ja ne on siis näin pieniä nämä suodattimet. Ne on kaikki nyt suodattimet kuin pumput. Se oli tällainen siirtopumppu ja tässä on pääpumput. Nämä on nyt vaihdettu kaikki tuonne tankin sisään jo, niin nämä oli vähän
vähän likasena kaikki, eli sen takia sitten haukkas hirveästi ampeereita ja samoin huomattiin semmoista pientä laiskuutta joissain tilanteissa myös siinä bensan paineissa, jonka takia alettiin sitten tutkimaan enemmän, tai bensan paine romahti lievästi, mitä se ei ole aikaisemmin tehnyt. Ja samalla ne pumput kuitenkin otti paljon virtaa, niin niistä olisi pitänyt tulla enemmän kamaa. Niin hyvä. Tämä oli hyvä, että tarkastettiin ja nyt saatiin sekin kondikseen. Paljon on tehty semmoista ja auto toimi viimeksi aika hienosti ja nyt sitten mä lyön tuon jakapään kasaan ja vähän katsellaan bussista kamoja. Lähdetään taas parin päivän päästä ajelemaan uudestaan ja kohta lähdetään reissuun. Juu. Tää on kyllä runsas sanainen tänään. Niin kuin yleensäkin. Niin kuin yleensäkin. Joo. Mutta ei tässä mitään muuta vikaa. Öljyt vaihdettiin. Uudet kennoliöljyt. Joo. Kyllä, kaikki toimi hienosti. Ei mitään. Mä rupean lyömään läjään ja Matias saa alkaa bussia raiskaan tuolta ja sitten Mika tulee sitä jelppaa ja muuta. Hei, yksi mutten. Mitä testataan? Täällä olisi tämmönen Cestinon pyörylä eessä. Tänähän sä muuten teit viimeksi. Juu. Meillä on vakaaja täällä. Ja sitä muutettiin vähän lyhyemmäksi, koska tämä rengas on nyt 255 leveä. Meillä oli aikaisemmat on 235 leveitä. Ei sillä, että meillä olisi välttämättä huono etupään pito. Meillä on aika hyvä pito ollut aina, mutta esimerkiksi toi Irlannin rata on semmoinen, että sillä lähtee etupää alta, jos se ei ole kovin tarkkana. Niin alettiin kokeilla vähän leveämpää Cestinoa tuohon eteen. En mä tiedä, onko mulla olisi ikinä ollut noin leveitä edes. Kohtaan se näkee, miltä se vaikuttaa ajettavuuteen. Mutta semmoinen muutos. Se meni muuten paikalleen suoraan, mutta piti tehdä sitä vakaajaa modaa. Vähän lyhentää. Oli se vanhakin rengas osunut siihen. Niin oli juu. Siinä oli pienet jäljet. Oli pienet jäljet, mutta ilmeisesti kovin pahasti sitten. No tarinahan ei kerro, mihin se on vaikuttanut, mutta Niin, siis jos... No niin, tietysti sä voit väittää, että se on kaikki spinnit tullut. Että. Niin, jos auto on isossa kulmassa, vaikka kisatilanne tai mikä nyt vaan tilanne, ja sattuu sellainen tilanne, että rengas ottaa vakaajaa kiinni, niin se auto pyörähtää tosi helposti siitä. Eli se alkaa jarruttaa sitä rengasta ja se, sama kuin vetäisi etujarrun pohjaan, niin se spinnaa se auto melkein saman tien. Se on tosi tärkeää, että saatiin se nyt fiksattua samalla. Ei ole sitten mulla enää tekosyytä, minkä takia spinnasin. Voitte sanoa, ei muuten johtunut siitä. Sä voit keksiä uusia. Täytyy maalaa ne vakaajat nyt, niin nähdään sitten, jos siihen osuu uudestaan. Niin, no juu. Täytyy vetää. Laita kehitystä. Jotain maalia siihen. Tee näin vanhat jäljet. Se hakee maalipurkin saman tien, että se pääsee. Ei mun piikki. Tai menee mun piikki. Joo. Mutta Matias alkaa maalaa ja mä alan tekee näitä, niin jatketaan tästä hommia. No niin, hei. Joo, taisi tulla suunnitelmien muutos. Samuli saa tsekkaa ton GR1 moottorin. Mä vien sen sinne sunnuntaina. Se katsoo sen dynossa ja muuta, että se tulee kunnolla kuntoon. Niin. Lähdetäänkin tällä GR2. Tässä on vain yksi pieni ongelma. Kerro meille. Oho. Joo. Tää on vähän hankala ajaa tällä, kun tää ratti elää. Meille vähän silvottiin. Tää on ollut vähän liian matalalla tää ratti aina, niin nyt muutetaan sitä vähän ylemmäs. Niin kun siinä ei mitään säätöä, se on hitsattu kiinni. Niin... Se oli 3 senttiä alempana. Joo, 3 senttiä nousi. Kun GR1. Joo. Nyt se tulee aika samaan kohtaan. Eli se oli niinku aika täällä. Tänne oli tosi hankala tullakin tänne autoon. Niin se nousee näin paljon. Joka on hyvä. Ainoa ongelma on toi meidän näyttö. Ei myöskään mene enää noihin kiinnikkeisiin. Niin se täytyy modaa sitten vielä, mutta joo, suunnitelma nyt sen osalta puihin, että meidän pitää lähteä Pesämäelle tänään illalla, mutta nyt ei lähetäkään, kun toimin Samulille, joten
lähdetäänkin ajaan Joutsaan, koska tämä auto menee ensimmäiseksi niin sitten tuonne Chicago Driftiin. Niin ei tarvitse olla ihan niin nopea se rata, me päästään siellä vähän testaamaan sitä layouttia. Niin mennään sinne vähän koittaa. Kokeillaan tähän samoja muutoksia, mitä tehtiin tuohon toiseen autoon. Ja toivottavasti kaikki toimii. Koskaan te laittuu viimeksi? Saksassa? Joo. Masterissa? Joo. Sen jälkeen on vähän huollettu ja siivottu ja putsattu, mutta kaikki pitäisi toimia. Pyörän kulmia vähän täytyy katsoa ja muuta. Ja sit sä vähän sotkit lisää. No nyt mä sotkin, kun mä juutein tänne ja Juha alkoi täällä eilen riehuu vähän puukkosahan kanssa. Niin, mutta ei sitä rälläkäkään, taas vielä enemmän sotkussa. Toi puukkosaha on hyvä. Ja tää sotku tuli kyllä enemmän nyt tosta, kun mä hioin noin nappulat sulle. Eikö taas hyvä, kun taas vähän tämmönen niinku dynaaminen mutkiin? Voisi niinku kallistaa mutkaa. Ois se Haluatko koittaa En. Nissanissa tämmöstä luukkiä? Jätetäänkö tolleen auki? Ei. Tälleen pystyisi itse ajaa sitä tallista ulos, jos taas tämmöinen että putkien sijaan laitetaan niinku vieterit sinne. Niin se vähän niinku... Niin se vähän pääsee elämään. Niin, silleen, että... Ois katso. Oisko? Ei. No niin, mäkin vähän veikkaan. Varmaan ihan perseestä olisi. Jos mä pidän sitä kiinni, niin tulet vähän hitsoamaan kiinni. No mähän... Kellaan saa sitä vähän pysyvämpi. Vaikka nyt tästä tulee meinaan hyvä. Joo. Tää on kyllä nyt ihan... Hitsari Hesasta, ei kun hitsari Hämeestä ja heppi pitää. Työkalut ei pysy kädessä kyllä. Mutta se rattikin kohta pois, mutta saat sen vähän kiinni ja sitten se lähde karkuun. Joo. Otapas 60 amperia. Osuuko saumaan? Osu. Se kestää mitä tahansa. Noniin. Siinäkin muuttunut suodatin siihen eteen. Saatiin se pois tuolta kakasta. Annakka mikä? Aika ryönäinen. Kun se on tuo alhaalla, niin se menee heti ihan ryönäiseksi, mutta tossa se pitäisi säilyä. Tosiaan saa sitä hiiltä ilmaan. Tästä toimii. Jos ei muuta, niin me tehdään tohon sitten se aukko. Saa siitä ainakin. Seuraillaan lämpö. No nyt vaihto hitsi. Joo. No. Ei sekään alkanut hyvin. Oi ei. Liian reikä. Joo, vähän liian suurta reikää, huono asento ja... Oli vähän hankalaa tuolla tikillä vetää nuo kolot täyteen. Mä nyt vaihdoin konetta. Vaikka on tää vähän tällaista tavallisten kuolevaisten konetta ja mikki. Mulla on helpompi. Okei. No, ajattelin, että Matias saa hitsattua sen suoraan. Jos se nousee liikaa, niin se ei mahu sinne alle se näyttö. Ties pysyt hienot säätöillä eka. Se oli siinä. Se oli terävä terä. Ei ole varmaan kertaakaan käytetty. Tästä mä en ole vaan käyttänyt sitä. Kerroitko sä, mitä me eilen täällä tehtiin? Jussi istui tänne autoon vaan ja sitten sanoi, että tuokaa puukkosaha ja ruvettiin leikkelle. Mitä mainittiin? Tää oli siis täysin ajokuntoinen auto. Niin. Niin. Niin se on vieläkin. Eikö? No niin, tervetuloa. Taas uusi aurinkoinen päivä. Ollaan täällä Joutsassa. Täällä on tyhjä kenttä, johon tehdään vähän varmaan keiloilla
rataa meille Chicago-tyyliin luultavasti. Päästään testaamaan tätä GR2. Tosiaan muutoksina siinä ei oikeastaan viime ajon jälkeen ole, kun rattia vähän muokattiin eri paikkaa ja auto on huollettu ja muuta. Nyt vähän testaillaan vähän eri setuppeja ja sitten samoja setuppeja, mitä koitettiin silloin GR1 kanssa edellisviikonloppuna. Katsotaan, miten se vaikuttaa meidän pitoon ja ajettavuuteen. Käytiin tuossa Bigemillä hakemassa vähän jousia ja muita tarvikkeita. Niin mä uskon, että kaikki menee sellaista ihan hyvin. Mutta tähän se alkaa meidän varikko kasaantuu. Ja niin, yksi testi meillä vielä oli täällä. Niin kuin mä mainitsin aikaisemmin näistä vanteista. Nämä on nyt ne kapeimmat vanteet, niin tää on aika tasan nyt toi. Näyttää tavallaan vähän pulleammalta vielä kuin noilla leveämmillä vanteilla. Katsotaan, miten se toimii. Jännä nähdä. Joo, jatketaan. Eikö sä nostit jo noin paljon? Eli alaspäin. Alaspäin. Ihan himppu. Siinä On se hyvä huomata tälleen, että ammattilaisetkin tekee suurin piirtein samalla lailla, mitä me on tehty aikaisemmin. Suurin piirtein. Kaksi, 3, 5. 229. 225. Väärä suunta. Sentti. Ei ole aika lähellä. Nyt vetoja. Täällä on 12. Joo, ettei 1300. Ei. 1,2. Joo, nyt on hierottu näitä kulmia. Ne on kohdallaan. Otetaan auto lämpiin ja mennään ajamaan. Mennään pöristä. Näytä hapa! Hiljaa. Jostain vuotaa. Taas toimii, mutta... Meillä oli jotain muutakin ongelmia. Joo. Meillä on laturi rikki. Eli ei pysty ajamaan kunnolla. Tippuu voltit alle 13, sit se alkaa moottoria rajoittaa. Sitten oli hyvä säkä. Sori jos Joo. Ja Anssi lähtee tuolta Puuppolasta tuomaan meille laturia hetkeksi aikaa, niin päästään vähän testaamaan. Ollaan pintakaasulla toimi. No. Me korjataan käsijarru ja testataan uudestaan. Vähän hierotaan rataa hierotaan vähän kohdalleen, että mittasuhteet olisi paremmin. Hienosti kurvattu. Eikö ollut? Mitä tykkäät meidän Chicago Driftin radasta? Se on oikein
tommonen... Se on sinne päin. Se on hyvä, kun siellä betonia niin menee auto rikki. Niin, silloin se on paljon helpompi hahmottaa. Niin. Nää on nyt tänne heitelty vähän, se on suuntaan. Joo. Voi nyt päästä ajamaan. Oliko siellä taas käsijarrun kanssa jotain? Jotain tää näkö. Joo. No, enemmän tutkimaan. No ilmeisesti ongelma tuolla, se lähtee pois. Ko? Kyllä. Laturi ei toimi. Selvä. Anna mulle vaikka ehjä laturi. Mitä sä haluat? Miksi sä otit? Joku pitääkö sä ottaa? No, helpottaa elämää kuntoon. Minkä? Täytyy teille sanoa, että mä tykkään sun tyylistä. Et. Mitä teet työksessä? Mitä sä muuten teet työksessä? No vittu parturikampaa. Ei, mutta siis mä arvostan tota. Kovin moni ei oo niin fiksu, että tajua ottaa riittävän monta jatkoa. Ja nyt kun joku kuulija, että ei kun katsoja siellä ihmettelee, että mitä helvettiä sä oikein selität, niin tää pystyy nyt pyörittämään tätä reikkää niin kunnolla. Miten sä laitat sen sinne, jos... Tuohon se täältä suoraankin, sä vedät vaan ne... Okei. Opit sä jotain uutta tänään? Nyt kaikkea muista. Niin. Tässä kuittaa. Juha voi nyt siis videolta katsoa, kuinka se asennetaan. Niin just. Täältä on muualta ylös. Sellaista törmärilaudasta. Onko tontissa? Miten tässä näin kävi? Vaihdettiin laji. Tuningi. Vähän eri mittaiset noin jouset. Säädetään. Ei ollut samanlaisia tyyli. Säätäjät. Toi pitää ihan hyvin paikkaansa toi kyltti. Kokeile, sitten Juhis zoomaa siihen. No, tekemisen iloa ja Jouten oloa. Joo. Kuvaa meidän päivää aika hyvin. What is the point? Joo, pääsitkö fiilikseen?
Jodi, ajot oli ajettu. Auto meni takaisin bussin kyytiin. Ja kaikki toimi. Iso kiitos asentaja Anssille. Toi meille laturin tänne Joutsaan. Ilman sitä oltais lähdetty häntä koipien välissä takaisin Hattulaan. Mutta nyt saatiin ajettua about kaikki nuo pyörät ja testattua ne mitä piti. Autot alkoi sitten kuitenkin loppupeleissä. Meillä oli ongelmia. Säädettiin vähän sen alustan kanssa ja sitten me muokattiin sitä rattiakselia, niin siellä oli vähän semmoinen nailonin holkki. Tähän oli varmaan nailoni tai jotain semmoista. Niin se oli vähän sulannut siellä ja ohjaus oli niin jäykkä, ettei sillä pystynyt edes ajamaan. Ja sitten se laturi ja pyörän kulmia säädettiin aika pitkään. Et koko päivä tässä nyt meni, mutta just kerättiin ennen kuin aika loppui täällä Joutsassa, niin testaa ne mitä piti. Ja nyt ollaan aikalikin valmiita tonkaan tonne Chicagoon. Huoltohommia tallilla. Pieniä iskarin säätöjä. Bigemit toimi kyllä ihan mahtavasti. On hyvät iskarit, voin sanoa, että niin jos joku miettii, että laitetaan joku halvat, että onko sillä mitään väliä, mikä sen laittaa, niin voin sanoa, että kyllä tässä lajissakin niin sillä on aika iso merkitys, mitä iskareita käyttää. Se totta kai pystyy ajaa ihan millä vaan, niin kuin vaikka huonolla renkailla. Ei se siitäkin ole kiinni, mutta se, että minkälaista se ajo voisi olla ja kuinka se reagoi ja jos tulee töysy, niin lähteekö ratti käsistä vai tunteeko sitä edes ollenkaan. Että nämä on tämmöisiä juttuja, mihin sillä iskarilla pystyy paljon vaikuttamaan. Ja Bigemi on kyllä niin kuin hyvä, koska se on suomalainen. Sillä on tuossa Hollolassa on niin kuin, ne tehdään siellä ja jos tarvii huoltoa tai varausia tai muuta, niin ne saa siitä aika nopeasti kaikki tehtyä. Iso peukku. Kiitos Bigem. Joo, kuten näkyy, bussi menee kiinni. Pojat taisi kuitenkin tykätä, vaikka olikin vähän probleemia. En tiedä, valehtelenko hirveästi. Mutta ei näin kirroilla. Halo pois. Valehtelet aina. Minä valehtelen aina. Niin. Aina. Mitä sä valehtelit taas? En mä tiedä. Tähän sulle kuuluu. Lähdetään nyt kotiin. Kiva, kun olette katsellut taas meidän video tännekin saakka. Nähdään Chicagossa, eli te tuu Italiaan. Moi moi! Ja pari kiperää kysymystä, oletteko homo? Myöntäkää! Takaa jolle!